että mistä sitä syntyi uudestaan. Kohtu ja etsiä sopiva kohtu. Nyt tämä vanha vaate alkaa kato käydä jo rainoseksi, niin täytyisi valita uusi. Mutta aloitetaanpa lähestulkoon alusta. Joko lapsena tiesit, että sinusta tulee isona taiteilija? No ei lapsena ajattele tulevaisuutta. Lapsena on lapsi, se mikä on sillä hetkellä. Ja lapsihan on taiteilija koko ajan ja tietenkin mä olin taiteilija silloin. Että pikemminkin täytyy ajatella, että se välillä katosi näköpiiristä se taiteilijana oleminen. Että pikemminkin sitten täytyy ajatella, että nyt sitä haluaa palata sinne lapsuuden taiteilijuuteen takaisin. Mistä kuvan tekeminen sai alkunsa? No kyllä se varmaan oli sillä tavalla, mikä nyt on niin kuin kunnianosoitus tässä mun taustalla olevat nämä Aku Ankka-teokset. Mä muistan lapsena, mä ruksasin Aku Ankoista ne kuvat esiin, jotka mua erityisesti kiehto. Ja sitten mä piirsin ne, jäljensin ne niin kuin tällaisiksi kuviksi. Mua kiehto se niiden just näiden viivojen rytmit ja sitten värit, jotka on loistokkaita. Nyt myöhemmin mä oon ajatellut, että ne muistuttaa japanilaisia puupiirroksia. Että sillä täytyy olla vaikutusta näillä itäisillä puupiirroksilla näihin Aku Ankan syntyihin. Se on mun ensimmäinen järisyttävä taidekokemus. Ja sitten just sarjakuvan idea, että tehdään niin kuin kuvia sarjoissa niin kuin tällaisesti tarinana. Ja nythän kuitenkin modernismin idea on ollut abstrakti. Abstraktion idea. Siis että kuva on enemmän abstraktia irrallaan mistään tarinasta. Mutta mulle se ei ikinä ole selvinnyt, eikä ole ollut niin, vaan mä oon aina siis teemoissani käsitellyt sitä erilaisissa teemakerroksissa. Ja täällä näyttelyssäkin on havaittavissa erilaisia teemoja. Ja sitten tuossa takana on tämä Aku Ankka-teema, joka on tuorein näistä teemoista. Se on just paluuta tänne lapsuuteen. Jotenkin mulla tuli ihan unessa voimakkaasti. Siinä oli vielä tämä Aku Ankan tämä merimiesasun fläppä, oli jotenkin se musta neliö, joka on tämä musta neliö, hän on tämä Malevitsin musta neliö, joka on siis tämmöinen tämän vuosisadan abstraktin taiteen helmi. Ja siinä tulee ikään kuin abstraktion ja sitten kertovan teoksen välinen jännitys esiin. Tietenkin se on niin kuin toisaalta pila, mutta sitten sen pilan takaa mä haluan jotain sanoa jotain hyvin opettavaista tai syvällistä. Ja samoin kuin tuo akutao esimerkiksi tuolla ylhäällä, sehän muistuttaa niin kuin Aku Ankan kantta. Mutta siellä lukeekin akutao, joka on niin kuin, mikä on tämä itäinen viisaus, tao. Siis niin, viisaus maailman siis kahtalaisuuden yhteydestä. Naivilta tuntuva idea kuin auto. Mutta miksei maalata autoja, koska autot täyttävät meidän nenämme ja silmämme ehkä enemmän kuin kukat tai maisema. Se on nykyajan maisema. Ja musta se on niin kuin, auto on varmasti niin kuin tämän vuosisadan sellainen, varmaan tälle vuosisadalle erittäin niin kuin tällainen merkkiä antava teema. Että ehkä ensi vuosisadalla ei ole autoja, ehkä silloin muita ufoja tai muita liikkumisvälineitä. Mutta toisaalta se on itsenäistymisen symboli. Se autohan tarkoittaa itse, niin kuin autonomia, itsenäistyminen. Se itsestään liikkuu. Eli se on symboli siis jollekin pyrkimykselle, joka ihmisissä on tällä vuosisadalla sisäänrakennettu. Ja sen näkee kaikessa modernismissa. Kaikki modernit taiteilijat pyrkivät itsenäisiksi maailmassa. Jos ajattelee Salvador Dali, Paul Klee, Miro, Hundertwasser, Picasso, ketä tahansa, he on niin kuin ylpeitä siitä omasta itsenäisyydestään siinä tyylissä, että he ei ole sidottu johonkin klassiseen perinteeseen. He ei ole ikonimaalareita tai ekspressionisteja tai jotain tällaisia sinänsä, vaan he on niin kuin itsenäisiä. Ja siitä syntyi tämä mun idea tehdä auto eri tyyleille. Et mulla on impressionismiauto tai kubismiauto tai Paul Klee-auto. Tai se on, niin kuin, on tämmöinen niin kuin pila, mutta sen pilan kautta mä haluan taas antaa ulos jonkun syvemmän idean, joka on tosi.
70-luvun lopulla nämä Aquila Bonita Oliva ja nämä transavantgardikriitikot, he julistivat myöskin niin kuin kirjoittamisen taiteeksi. Kriitikon täytyy olla, kriittisen tekstin täytyy olla taideteoksena paralleeli maalaukselle. Vaikka joskus on ollut vaikeuksia toimituksen kanssa saada jotain ihmeellisiä sanavääntöjä lävitse. Mutta 10 vuoden urakan jälkeen mä saan nyt kirjoittaa ne, hyväksytään sellaisena kuin ne on. Mun videoprojektin, joka muuten alkoi silloin Kalerva Palsan. Mä asuin Palsan kanssa 2 vuotta, se on 70-luvun alussa. Hän opetti mulle niin kuin tämän täysin vastataiteen aakkoset ihan tänne Art Brutiin asti. Niin kun hän kuoli 87, niin mä olin just ostanut videokameran hänen teoksensa sieltä pikkuruisesta horjuvasta Getsemane galleriasta, niin ateljeesta, niin nostetaan siihen pihamaalle ja sitten viedään pois. Kuvasin se sillä, että mä en osannut edes kuvata. Mulla ei vaan kamera päällä. Mä oon ikinä kuvannut kameralla. Niin se on nyt ehkäpä sitten kaikkien näin tuhansien tuntien jälkeen loppujen lopuksi se historiallisesti arvokkain ja hienoin nauha, se heiluva VHS. Koska se tilanne oli ainutlaatuinen. Tämmöinen Lapin merkillinen nyrjähtänyt nero. Onneksi Palsa oli testamentti Mailis Pitkäselle, hänen nuoruuden rakastetulleen. Mutta Pitkänen taas kyllästyi pitämään niitä kellarissaan, kallista varastotilaa. Ja hän lahjoitti ne valtiolle. Niin sitten niin tämä omituinen kierto, joka varmasti on, niin oli Palsan erinomaisten toiveiden mukainen, että se, ne päätyy tällaiseen huippuestraadille. Ja niin suhtaudutaan intellektisti, niin kuin suhtauduttiin, mutta siis kuvina sinänsä hän ne niin liikutti koko kansakuntaa. Et siellähän oli varsinainen ryntäys. Ja kerrankin Kiasman seinät vapisivat myöskin. Niin kuin, että ne. Tämä mun videointihan sitten jatkunut 90-luvulla. Ja jos mä laittaisin itseni esille, koko mun elämäntavan, jos mä laitan koko mun elämäni esille. Ei sitä voi itseään laittaa esille, ei. Se on niin kuin joko tai, että joko sä menet sen, niin kuin sen taulun taakse piiloon, sen niin kuin kuvan taakse piiloon, tai sä lähetät ne kuvat maailmalle, tai sit sä lähetät itses maailmalle. Koltti. Kamera on mainio väline sillä tavalla, sä voit ikään kuin katseen avulla omistautua tai niin kuin eläytyä ja niin kuin leikata maailmasta jonkun palas. Totta kai se on niin kuin mun tajunnan leikkauspöytä maailmasta. Ja siitähän voi suoraan lukea mun psykologisen kartan. Ja mitä se nyt käsittelee, mitä mä oon kuvannut lähinnä. Tällaisia hahmoja jotenkin, jotka on niin kuin sanotaan taiteen ja semmoisen elämän kaaoksen rajamailta rakentaneet tällaisen oman joko mytologian tai lähes uskonnon tai tällaisen niin kuin, tai kaaoksen kasassa. Se halvat huvit, sanotaan Kalervo Palsan jälkeen halvat huvit pelasti meikäläisen ylipäänsä taidekenttää. Mä pidin siinä pari näyttelyä, koska sinne sai maalata mitä tahansa. Silloin mä maalasin kaikenlaisia hurjimuskuvia ja pistettiin niitä esille. No ne tuli ja meni, mutta se niinku pelasti mut sen vaiheen yli. Siinä syntyi sitten tällainen mahdollisuus performanssi ja tämmöiset niinku katuaktiot ja happeningit. Et oikeastaan sillä tiellä mä edelleenkin. Ö-ryhmän nämä tempaukset, nämä viimeiset illalliset ja rahakulkuet. Sellainen sosiopoliittinen viesti. Ne oli hauskoja. Ne oli myöskin sketsin luontoisia, että se irrotettiin semmoisesta niin kuin suoranaisesta poliittisesta taiteesta tämmöisestä henkilökohtaisesta hauskanpidoksi myöksi. Ylipäänsä performanssi on erittäin tärkeä, koska siinä sitten taas se irtoaa niin kuin teatraalisuudesta. Kun yksilön tekemä tällainen väite koko muuta maailmaa kohtaan, että hän niin kuin tekee itsestään kävelevän veistoksen.
loppuun. Ja John Gatesin vierailu 23 Viitasaarella oli aivan ratkaiseva. Mäkin olin niillä kursseilla. Gates oli tämä, joka sodan jälkeen kehitti tämän oikeastaan poikkitaiteen idean. Mikä taas lähtee, että hän pelasi Marcel Duchampin kanssa sakkia. Ja Duchamp on taas se, joka jo vei Lapion museoon ja sanoi, että kuka tahansa voi tehdä taidetta missä tahansa, mistä tahansa. Ja se on musta se suurin väite, mitä voi tehdä. Eli jopa sitten ei tarvitse tehdä sitä. Taide on meidän, niin kuin sanotaan, että taide on meidän silmissä, mutta se on myös korvissa, ihossa, nenässä, suussa, kaikissa aistimissa. On enemmän se valinta, että ollaanko me taiteilijoita, nähdäänkö me maailma taideteoksena. Opiskella taiteilijaksi tarkoittaa sitä, että elää taiteellista elämää impulssien varassa. Oppia ohjaamaan omia alitajuisia impulssia, avautua niin kuin ajalle. Ja sehän tarkoittaa katua, Stockmannilla piirtelyä, linja-autoasemalla lojumista, niin kuin havaintojen keräämistä. Niin kuin, mitä suuret taiteilijat on tehneet? Nehän on yleensä juossut taidekoulusta pakoon. Ja tämä hullun käsitehän on mielenkiintoinen, koska mehän sanotaan koko ajan, että on niin kuin on mielettömän hyvä. Joku on, musta siinä on jo siinä sanonnassa, että tai helvetin hyvä. No ihan mielettömyys ja helvetillisyys, ei se voi olla hyvyyteen liittyvä. Ihmisen havainnossa on koko ajan pelko, se ei tee todellista havaintoa. Ja suuri taiteilija, jos se pystyy sukeltamaan sinne ja tuomaan sen muotoon, niin se niin kuin käy sen alitajunnan, se puhdistaa sen ihmisen. Ja sen pelon kanssa pitää välit selvittää. Se on niin kuin suuri totuus varmaan, mikä pätee kaikkeen taiteeseen. Taide tunteiden arvokomentajana. Aplodien pauhun desibeliheilahdus taiteen kattojärjestelmänä. Raha tyhjyyden tuskamittarina. Armoitettu taide rahan pyydyslaitoksena. Laitos taiteen, no tuskinpa vain tukijana. Tuki taiteen romahduksen pitkittäjänä. Laki väärinteön takaajana. Kansa kaikkea vastaan ja kaikkea kanssa. Viihde siveettömyyden siivilöijänä siivettömässä kansassa. Taide, jolla on siivet kurkoittamassa viihteeseen. Mikä romahdus. Se on niin kuin, se human interest on aina niin kuin se, mikä vaan jää jäljelle tästä maailmasta. Että kaikki muuhan on niin kuin tavallaan sellaista niin kuin ihmisen yläpuolelle menevää. Kaikki niin kuin supertaide, semmoinen niin kuin hyvä taide. Se menee niin kuin niin monta kertaa siis se ihmisen yläpuolelle nykyään. Ja on aina mennyt. Ja ne jää niin kuin tietenkin olemaan museoihin niin kuin ihmeteltäväksi. Mutta ei, sit puuttuu se human interest. Ja se on kuitenkin se, niin kuin ilman muuta määrittelevin. Mutta ei se ole näissä museoissa eikä gallerioissa, ei ole. Ja mä oon yrittänyt sanoa, että tehdään sellainen niin kuin just vaan tälle perusteelle, että sinnehän ihmiset löytäisi. Ei sitä tarvitse mainostaa. Ihmiset kertoo toinen toisilleen. Niin kuin nyt tämä itse porukka on onneksi älynnyt sen, että mulla on tämmöinen kyvykkyys, että mä yksinkertaisesti törmään näihin asioihin. Se on jotenkin, kun mä lähden kadun kävelemään, niin mä törmään näihin. Ydinporukkaan. Taiteilija. Suomi poika pojalla menee lujaa. Takaisin viidakkoon. Korpe. Tää on ite laulu. On, se on Jari. Mä oon eläintarha. Get on, baby.
Museokoukku. Joo. Sitten alkaa nykin. Ja vesipumpun siivet on sitten nämä. No kyllä tämä on ihmeellistä itse juttu. Mä lähdin sinne katselemaan maaseudulle, että siellä on jotain hirviveistejä, hirvipeijaisia siellä pihoilla, että mitä siellä nyt sitten voisi olla mitä ihmeellisimpiä. Joku nykytaiteilija sanoi, että se on ihan niin kuin hakuammunta, että se sieltä mitään löydä. Mä oon ihan eri mieltä nyt. Ja sitten katselin sitä näyttelyä, niin mulla jotenkin tuli semmoinen merkillinen, että mikä tässä suomalaisuudessa on, mikä meidät irrottaa voimakkaasti niin kuin germaaneista on se, että meissä on semmoinen slaavilainen piirre, mutta sehän on niin kuin jossain sisemmällä. Ja musta näissä itetaiteilijoissa se tulee niin kuin voimakkaasti esiin, semmoinen slaavilainen rönsyilevyys. Ja musta tämä on ihan tätä, niin kuin joku Kalevalan laulanta, niin eihän se nyt ole mikään tuommoinen kirja, vaan sehän on ollut niin kuin metodi ilmaista asiat. Se on ollut uutisointin muoto. Sitten on tietenkin se mytologinen aines on tietenkin kirjoitettu kirjaksi, mutta mä uskon, että ne on laulanut toisilleen niinku kaikki asiansa. Ruvetaan laulamahan, se tarkoittaa sitä, että käydään tämmöinen, niinku, että pistetään tuonne pihamaalle niinku oma elämänkerta, niin kuin jollakin taiteella, että he pistää oma elämänkerran veistää sinne. Niin naapurit tulee katsoa ja kauempaa, siinä voidaan, niinku, kun ei nyt tapana ruveta lauleskelemaan toisen kanssa, niin voidaan niin kuin niiden kuvien kanssa voidaan käydä kokonaisia elämänkertoja. Toinen voi eläytyä siihen. Löytyykin suuremmoinen taiteilija, suuremmoinen terapeutti, opettaja. Ne on mulle myöskin opettaja. Mä oon oppinut niin kuin enemmän kuin mistään just näiltä ihmisiltä. Itepaikka, missä voisi näyttää tätä itetaidetta. Ja niin kuin just semmoinen, että missä voisi näyttää näitä kaikkia niin kuin dokumentaatioita ja pätkiä ja uutisia ja sitten myöskin tuoda näitä niin kuin saman tien, niin kuin tällainen tyyppi, niin kuin saman tien esitellä se, kun se löytyy. Että se olisi niin kuin koko ajan niin kuin tämmöinen virta. Mä oon sanonut, että jostain sellainen paikkajärjestys Hesasta, niin se olisi kaikkein katsotun galleria. Se on se ikään kuin se liekki, jossa niin kuin tällainen taiteellinen impulssi elää, niin se on vähän semmoinen kuin tuollainen olympiasoihto, että se aina menee kädestä käteen. Se on jossakin. Ja se on välillä ihan piilossa. Se vaan pulpahtaa esiin. Että sä voit törmätä siihen liekkiin, että se niin kuin leimahtaa jostain. Se on just sitä työtä, mitä sit meikäläinen tekee, että on tehtävä havainto liekistä.